Terve kaikille! Tehdäänpä tämmönen pikainen videopätkä taas, että saadaan vähän materiaalia ihmisille YouTubeliin ihmeteltäväksi. Ja tuli tuossa mieleen, että itsekin kun olisi tarkoitus tulevaisuudessa niin noita mehiläisjuttuja jatkaa, ja jos siitä jopa ammattia, ehkä saisi sitä sivutoimeentuloa ihan mukavaa, niin esimerkiksi näitä toimitiloja. Ja siinä on tiettyjä ongelmia, mitä mä itse olen huomannut. Että esimerkiksi kun on maalla ja asuu maalla maan tilalla ihan, siis munhan miehellä on, tai siis avopuolisolla on maatila, jota hän pyörittää. Mä pyöritän hänen kaverinaan, sitä en omista tilasta niin kuin mitään, mutta on maaseutuyrittäjän koulutus ja niitä juttuja, että sit tulee paljon pitää niinku laajentaa ja rakentaa, ja sit kun haluaa saada omia juttuja, niin hoksaa, että sit se on tiettyyn rajaan asti, niin sitä jaksaa niinku tehdä niitä juttuja, mutta sitten kun on hoidettu semmoinen iso projekti pois alta, ja sitten toinen on, eli minä on, että hei, pitäisi näitä mehiläisjuttuja ja niille laittaa hommeleita, niin ei se oikein, se ei halua ruveta rakentaa uutta hallia tai tällaista, siis rajansa kaikella kuitenkin. Varmasti moni, joka on rakentanut paljon, niin ymmärtää, että se tietty raja, kun tulee vastaan, niin ei kiitos. Ja itsellä sitten oli vähän mitähän mä, kun tiedän, että mulla tällä hetkellä vaikka keittiötila, pikkurikeittiö, niin se ei riitä. Ei se yksinkertaisesti riitä, koska jos mä en halua laittaa mun mehiläistarvikkeita mihinkään ulkovarastoon, niin kuin varmaan moni tekee, koska siellä tulee monenlaisia riskejä. Ja yksi riski on se, että hiiret terrorisoi ne. Ja mä en halua. Siis voihan ne terrorisoida täällä sisälläkin, ei se. Mutta se lämmin tila niin kuin esimerkiksi vahoille on mun mielestä ehkä vähän parempi. Jos joku on jotakin toista mieltä, niin ihmeessä saa laittaa kommenttia ja kertoa ja viisastaa. Mutta tää on niin kuin mun oma toteamus tähän mennessä. Ja no sitten hoksattiin tuolta Manamasalosta yhdellä mehiläistuottajalla, niin on niinku tämmöisen konttiin tehty tilat. Ja ihan hyvät tilat, että mä itse kyllä suosisin ihan rakennus, niinku siis semmoista missään perustukset ja kaikki. Mutta nyt on itse alkanut vähän taipua siihen, että semmoinen eristetty merikontti, tai miksi sitä sanotaan nyt, niin se olisi joku semmoinen hyvä vaihtoehto, että se on siirrettävissä, mutta siihen niinku, siis siihen menee rahaa totta kai, koska siihen pitää suunnitella tilat ja kaikki, mutta jos se on eristetty ja siellä on laitteistot ja kaikki kunnossa, niin se on aika helppo saada loppupeleissä. Sulla ei tarvitse niinku, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin et sä tarvitse rakennuslupia siihen sillä. Ja justiinsa, että jos se rupeaa tympäsemään ja löydät joku voi ostaa sen, että pitää hyvässä kunnossa ja tällä lailla, niin se on helpompi päästä myöhemminkin eroon kuin tämmöisestä fyysisestä rakennuksesta. Koska mullakin on tarkoitus mun tilat tehdä tähän lähelle kotia, että toimiminen niin kuin maatilalla ja tällainen, siis niin kuin toisen auttaminen totta kai, niin olisi mahdollisimman jouhevaa, mutta sitten kuitenkin, että on se oma juttu ja omat ne niin kuin ajatukset. Ja no ajatuksethan on aina omat, mutta sillä justiinsa, että olisi sitä myös sitä omaa tuloa ja omaa niin kuin sitä justiinsa sitten se konttiin. Ja mulla on muitakin ajatuksia, mutta ne ei kuulu tähän. Ne ei liity hunajaa eikä mehiläisiin, niin ne ei kuulu tähän. Mutta tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että kontti olisi se way to go. Että en tiedä, sitten toivon mukaan ainut ongelma on totta kai raha. Mähän on ihan PA, nuori nainen. Et nyt vasta niinku alan tässä valmistumaan leipurikondittoriksi. Joo, ja moni sanoi heti, että perusta leipomo. En perusta leipomoa. Mä en ala mitään kakkuhärdelle harrastaan. Mä sain omat hyötyni siitä koulutuksesta. Ja se ei ollut, siis vaikka se turhautti välillä se koulutus tosi paljon tietyistä syistä. Esimerkiksi siitä, että opetuslinja lopetettiin aivan niin kuin seinään. Ja ihan, se oli kyllä oma episodissa. Mutta ei siitä sen enempää. Niin, mutta mä tiedän, että nämä niin mehiläisjutut ja hunajutut olisi niin se mun juttu. Ja mitä luultavammin mulla pitää käydä siihen vielä sitä ihan ammattitutkintoa, mutta mä en lähde sitä vielä käymään. Mä oon nyt istunut kouluissa niin paljon, että eiköhän vähäksi aikaa riitä. Mä haluaisin ihan vaan asettua, vähän saada töitä, tai siis tehtyä töitä, jopa vähän saa
saada rahaa, tienata rahaa. Mutta niinku, töihin meneminen ei oikein onnistu, koska sitä seurattiin tässä, anteeksi, seurattiin tässä kun opiskelin ja mulla oli työssä harjoittelu ja muuta ja kesät oli töissä muualla, varsinkin kun täällä Kainuussa vaikutetaan, niin etäisyydet on tosi pitkät. Ja siinä hoksasi se, että sit vähän suorittiin vaan niinku yhtä tiettyä asiaa. Ja mä oon ollut tällaisissa mehiläisjutuissa, koska ne saa piettyä lähempänä itseäni ja lähempänä kotiani, niin mä pystyn keskittyyn niiden lisäksi myös niin kuin näihin muihin juttuihin, koska ne on tässä lähellä, eikä mulla tarvitse ajaa herranen aika 80 kilometriä tehdä yli 10 tunnin päivää ja sitten vielä miettiä muita juttuja. Siis niin kuin, ei tuu mulla onnistuu, mä liian sillä, että mä suoriudun liikaa vasti yhteen asiaan, vaikka onkin hirveä multitaskä ja koko ajan, että mä teen montaa asiaa yhtä aikaa. Tälläkin hetkellä mä tarkistutan tietokoneetta ja teen videota, mietin mehiläisjuttuja ja kaikkia semmosia. Aika pitkä video on tulossa. Anteeksi niille, joita ei kiinnosta katsoa. Heistä pakko katsoa. Ja tänään olisi myös kokous tuolla Kajaanissa. Ja onneksi mun avopuolisokin on lähes, vaan tosi iloinen siitä, että hän lähtee mun kaveriksi sinne. Ja käymään kattelemassa. Siellä oli muistaakseni pölytyksestä meille juttua ja sitten oli ihan tää meidän yhdistyksen kokous. Eli siis vähän kuulun Suomen mehiläishoitajien liittoon. SML. Sanonko mä oikein? Mutta niin. Että kevät tuossa tuolla porskuttaa nyt kovasti ja kauheena pitäisi alkaa miettiä asioita, kun uusi elämänvaihe tulossa, kun koulut loppuu ja nyt on ollut jo totta kai useamman vuoden aikuinen, mutta nyt se niinku konkretisoituu se aikuisuus, eli mulla pitää niinku ihan siis mitä luultavammin oma yritys tai joku tämmöinen perustaa. Ja toivon mukaan se olisi se, että hunajajuttuja ja näitä mehiläisjuttuja. En mä pelkästään aio hunajan keskittyä. Kyllä mä monenlaisia tavoitteita on, mutta sen näkee sitten, että mikä niistä niinku toteutuu. Että onneksi ajatukset, niinku ideat ei ole lopussa, mutta vähän kuitenkin pelottaa, koska niin kuin kaikki varmasti tietää, taloustilanteet ja kaikki koko ajan pelotellaan. Siis pelotellaan ihan naurettavilla asioilla. Siis koko ajan ollaan lamassa, koko ajan joku ahistaa, koko ajan on maailma menossa hullumpaan tilanteeseen. Ja se suoraan sanottuna niin itseä välillä niin just huolestuttaa. Sitten mä ajattelin, että hei, jos mä niin nyt saan tehtyä tämän homman, niin mä saan sen pyörimään. Niin sehän sitten vaan niinku eteenpäin, että sitten kun hommat paranee, kai ne nyt jossakin välissä paranee, paitsi ellei tää räjähättää koko homma, mutta eipä toivota sitä, niin siis sittenhän se pitäisi olla paljon helpompaa, että periaatteessa totta kai, että jos osaa ja hoitaa niinku tässä vaiheessa, niin miksei onnistu sitten tulevaisuudessakin. En tiedä, kertokaa jotkut viisaavat, jos teillä on joku näkemys tästä, mutta niin. Nähdään taas seuraavassa videossa ja ihmetellään kevättä. Ja olisi tosi kiva kuulla myös niinku toisilta ajatuksia, mitä kevät on tuonut ja muuta. Että mitä siellä tapahtuu. Ja mä itse koitan kovasti saada myös lisää videoita tehtyä. Se on vaan vähän vaikea tässä tällainen, kun joo, mulla olisi kehien tekoa tuolla ja semmoista, mutta niissäkin vähän sillä videota tehdään, että kattokaa mä teen kehän. No on 1 kehä, 2 kehää, niin ei se oikein pelitä. Tai itsestä ei vielä ainakaan pelitä, mutta onneksi mulla on tää puhelin, jolla saa ihan kivaa videomateriaalia tehty, tai siis aika helposti. Niin, jospa sitten tällä kesällä varsinkin musta itse tuntuu, että on YouTube ja niinku tämmöiset videoiden tekemiset, niinku, onko se nyt videoblogin pitäminen vai mikä V-blog, niin on enemmän mun juttu, että tekstin kirjoittaminen, tietysti kun on lukihäiriöiden lisäksi, en keskittynyt silloin koulussa, kun oli oleellista opetella tämmöiset lausejutut, että sitä pitäisi vähän enemmän reenata, niin tietenkin reenailee vai kirjoittelee, että siinähän sitä oppii, mutta tässä mä oon jotenkin ehkä parempi. Totta kai mä tässäkin kyllä jaarittelen. Sillä. Mut joo, nähdään seuraavissa videoissa ja pistäkää kommenttia ja
ehdottakaa, jos tiedätte joku toisen, joka blokkaa, ei tarvitse olla edes niinku suomeksi, voi olla englanniksi, tai vaikka herranen aika joku ranskalainenkin, tai siis ihan niinku ei mitään väliä, niin laittakaa ihmeessä ja saa laittaa videoehdotuksia ja kaikkia, niinku, että mitä te haluatte tietää ja tämmöistä. Olisi tosi kiva luoda tämmöinen niinku kommuni, missä niinku mehiläisistä kiinnostuneet ja mehiläistarhaajat ja muut niin voisi keskustella. Totta kai keski-ikä on hyvin korkea, että se, että kuinka moni sitten keskustelee siellä internetissä ja näissä, niin se on vähän eri juttu. Mutta siis esimerkiksi näille nuoremmille ihmisille tai niille, jotka niinku, joille on helppo käyttää näitä netin keskustelufoorumeita, palveluita ja niinku YouTube esimerkiksi, niin ihmeessä ja levittäkää sanaa ja pistetään jotain ihmeellistä esille, että saataisiin lisää tarhaajia ja vähän tätä tietoisuutta, koska oikeasti meitä tarvitaan. Meitä tarvitaan tosi paljon. Että sen sellaista. Jepsä, palaillaan. Kiitti, hei.